100 tilaajaa tuli nyt täyteen ja sen kunnes mä ajattelin, että mä esittelen teille nyt traktorin, eli New Holland T6020 Eliten. Aloitan nyt traktoriesittelyn tällä koneella ihan vaan sen takia, että mun mielestä tää on ehkä jotenkuten niin kuin helposti esiteltävissä ja tietoa varmasti löytyy, että se on niin kuin, tää nyt ainakin löytyy selkeästi koneviestin konedatasta löytynyt selkeästi niin kuin tää malli. Kun esimerkiksi kun mä koitettiin kaseen, niin siitä nyt ei niin kuin suoranaisesti löydy täysin samaa mallia. Mulla nyt tulee myöskin toi kesäloma tässä ensi viikon jälkeen ja mulla on siellä myöskin mulla on kesätöitä, mutta sitten on myöskin huomattava määrä vapaa-aikaa, eli ajattelin, että jos sieltä joltakin löytyy sellaisia mielenkiintoisia koneita, uusia tai vanhoja traktoreita, niin mielelläni esittelisin sellaisia. Eli tuohon sähköpostiin, minkä mä nyt tuohon laitan, niin siihen voi laittaa tai jostakin traktorista kuvaa ja vähän informaatiota ja tällaista, niin mä voin tehdä siitä ton videon sitten. Arvostaisin sitä sitten suuresti. No, mutta nyt tähän traktoriin. Elikkä New Holland T6020 Elite. Tässä on nyt 4-sylinterinen turbokone Electrocommand vaihteistolla. Ja sitten tuosta Elitestä niin kuin nimen mukaisesti, eikä se on niin kuin jotenkin sähköohjattu toi ruisku. Ja 123 hevosvoimaa olisiko ollut tarkalleen, tai jotain sinne päin kuitenkin. Ja sitten 520 Nm vääntöä moottorista. Myöskin tuossa New Hollandin TSA-traktoreissa, ne on oikeastaan lähes samanlaisia traktoreita kuin tämä. Niissä on Electrocommand 4-sylinterinen moottori. Ja sisusta nyt on lähes sama kuin tässäkin. Pieniä muutoksia, erilaisuuksia saattaa olla. Esimerkiksi toi penkki saattaa olla siinä niin kuin melkein lähes kokonaan sininen. Tässä nyt on vähän tällainen vaaleamman sininen, mutta lähes sama. Sitten vaihteista vielä sen verran, että 16 vaihtaa eteen ja 16 taaksepäin. Nostolaitteesta ja ulosotosta sen verran, että hydrauliikan tuotto minuutissa 113 litraa, hydrauliikan paine 210. Nostolaitteet on tosiaan sitten sähköiset. Nostovoimaan noilla on 7800 noin luku siis. Sitten voitaisiin siirtyä tänne sisäpuolelle. Oma mielipidehän on siis nyykkäristä sen verran niin kuin näistä penkeistä, eikä mun mielestä nyykkärissa on kaikkein parhaimmat penkit, mitä niin kuin vaan voi olla, eikä ne on kauhean pehmeitä ja mukavia. Sitten tässä on myöskin jousitettu hytti. Sekin antaa ajomukavuuteen huomattavasti ja näin. Sitten näitä nappuloita, eli tossa nyt on niin vaihteita, sieltä kilpikonnaa ja jänisvaihetta, käsikaasut ja sitten on vaihteet sen verran, eli tosta ylös ja alas tai vaihtoehtoisesti sitten täältä. Sitten tietyillä vaihteilla, kun pitää niinku, oliko se nyt aluevaihto sitten vaihtaa, niin tästä näin painaa kumpaakin nappua, että se menee ylöspäin sama, sitten menee myöskin alaspäin niillä vaihteilla. Hydrauliikka, sitten ulosotto. Tää oli mulle vähän epäselvä, koitetaan myöskin katsoa, mutta tää saattoi itse asiassa olla, tai näillä olla jotain tekemistä ton vakionopeussäätimen kanssa. Olisi sillä vissiin joku muukin merkitys, mutta toi oli yksi vaihtoehto, mikä se voisi olla. Siellä on lukko, neliveto. Ja sitten tässä on toi lukitus tosta etukuormaajan lukituksesta, että saa noin kaikki työkoneet kunnoskin. Ja tästä on mulla sellainenkin mielipide, että tää on helkkarin vaikeaa niin omasta mielestä. Tai niin miettiä, että tää voisi olla paljon helpompi. Tää on niin kauhean monessa muussakin koneessa tää samanlainen, että pitää niin sohella tämän kepin kanssa ja sitten toi ja kaikkea mahdollista. Eikä tässäkin nyt on niin esimerkkinä, täältä pitää alhaalta painaa tollasta nappulaa. Pitää tätä pohjassa sitten kääntää mutta kuitenkin niinku, ei tääkään nyt ole vaikea, mutta toisaalta niinku, miksi sen pitää olla sitten loppujen lopuksi kuitenkin noin vaikeaa, mutta tosta mä en edes itse asiassa tiedä. Eikä välttämättä tostakaan. Kirjoittakaa kommentteihin. En mäkään nyt näistä ihan kaikkea tiedä. Tässä on sitten noin nostolaitteiden korkeuden säädöt. Täältä sitten saa myöskin niinku
se niinku jarrun tohon, tai lukittuu se niinku, ettei se mene yhtään alaspäin. Sama juttu tässä on myös niitä säätöjä. Tosta sitten suoraan niinku ylös ja alas niinku näiden lukitusten mukaan. Jotain se vastaava. Ja tää on taas jotain ihmeellistä. Ja jos mä noista tiedän mitään, niin tästä mä nyt en ainakaan tiedä, mitä mä jotakin ymmärrän, eikä näin on sitten niinku noita liittyy nopeuteen ja laskemiseen ja niin, ja tästä mulla ei varsinkaan mitään hajua. Tää on ihan niinku turhaa toivon mun rupea selittää tota. Ja tässä on sitten toi lukitus tohon koukkuun. Sitten on valot, mankka ja lämmitys. Ja tää skulaa yllättävän hyvin. Joo. Eikä siis mitään muuta kuin kattoo sitten itse ajamispuolta. Tai no niin, onhan tässä nämä. Tossa on sitten saa kaikkea infoa tuolta ja kaikenlaista. Joo. Hytin melutasohan pitäisi olla 71 desibeliä. Ja mä vielä niin suostun melkein uskomaan siitä, koska tää Electrocommand, siinä on se kauhean korkea toi ääni siinä tietyillä vaihteilla. Mutta voitais katsoa se nyt tuolla. Mulla on desibelimittari täällä. Ja katsoa kuinka paljon tästä tulee ääntä. No joo, se näyttää tossa nyt niin kuin jo 70 ja siitä ylöspäin vähän kyllä heittää toi. Tai sitten voi olla toi puhelinkin mikä heittää, että se ei välttämättä edes tää Raptorista tai mitään, mutta no en mä tiedä, kyllä se voisi silti heittää muutenkin kyllä yli ihan niinku vaan sen vuoksi, että kun siinä on se korkea Electrocommandin ääni. Mä katsotaan sitä sitten. Mutta nyt voitaisiin siirtyä tonne ajon puoleen. Sitten joo, voitaisiin lähteä liikkeelle. Kääntöpiiri tässä Raptorissa on aika hyvä kyllä niinku katsoa tätä kokoa, vaikka jotkut voi totta kai miettiä, että tää on myöskin kauhean pieni, mutta mun mielestä se on aika hyvä toi kääntöpiiri. Tosiaan valoa nyt kun mennään tuohon tien päälle. Tästä äänestä mä niinku puhuin, että tää niinku on ihan niinku toiset tykkää ja toiset ei. Mun mielestä tää niinku on ihan hauska ääni. Näkyvyydestäkin sen verran, että tästä näkyy kyllä hyvin, kun tää ovi tulee tänne asti, että se ei ole niinku tästä välipalkki. Hyvä on näkyvyys ainakin. Onko mun kamera edes muuten suora? No on se nyt aika suora. Kun heiluu näin paljon. Nyt oikeastaan voisi katsoa ne desibelit tässä kohtaa. Kyllä se aika lähellä käy 80. Tuollainen 77 semmonen keskiarvo kyllä sanoisin tosta.
jarruttamisesta sen verran, eli jos painaa jarruun, niin tää laittaa ton nelivedon päälle, että se niinku niinku jarruttaisi paljon vakaammin. Joku peräkärryn kanssa tai niinku muunkin koneen kanssa tää voi olla aika hyvä. Yksi niinku paska juttu tässä on kyllä se, että kun nää vilkut ihan tämmönen pikku juttu, mutta jos niinku on sellainen niinku kuvitellaan sellainen tilanne, että niinku olisi vähän tonne päin, niinku ikään kuin se kuitenkin kääntyy sit tonne päin ja sä laitat sen vilku, niin se hitto ihan turhaa toivo, se niinku palauttaa itsensä vielä takas tohon noin. Se on kyllä aika ärsyttävä ominaisuus tässä. Tässäkin aika kovin monttui tässä tiessä. Jollakin lentänyt matotkin näköjään autosta tuolta tien vierellä. Jos mulla jäi sanomatta, niin tämähän on 40 km/h malli. Omasta mielestä niin 60 kilometriä tunnissa traktorilla on aika nopea. Mun mielestä 50 on niin se sopiva nopeusmäärä niin traktoreille. Jotkut uudet Fendtitkin, mitkä pääsee niinku 60, et se on mun mielestä ehkä vähän turhankin nopea. Sitten taas tää 40 tuntuu, tai nyt kun mä pistän tässä 3 niin aika hitaalta. Sitten kun ei viitti ihan kierroksiakaan huudattaa tästä. Tällainen 3 on ihan niinku sopiva tällä. Ohjattavuudessakin se, että on kauhean kevyt kääntää. Ja niin, että pystyy helposti niin ilman mitään ongelmaa täältäkin pitämään. Jos nyt vois katsoa tätä, vähän vilkasta tätä, että en mä kyllä ymmärrä, että onks tää niinku vakkari vai mikä tää nyt niinku olevina, tai mä vaan osaan yksinkertaisesti käyttää tätä. Kauheet montut tässä. Joo, en mä kyllä osaa käyttää vakkariin. Pitäis perehtyä paljon paremmin, mutta jos joku kommenteissa vaikka tietää, niin voi jakaa totta kai siellä sitten.
mun ymmärtääkseni tossa TSA:ssa niin on niinku se sellainen ihme kapula tässä näin, ihan niinku tossa, kun tästäkin 6070 niin on tässä on ne kapula, mistä on vaihdettu vaihto tai laskettu työkonetta, niin se on mulle paljon mukavampi kuin että se on tää, että on tää sivussa, vaikka totta kai tännekin käsi istuu hyvin, mutta tää on vaan niinku mun mielestä paljon mukavampi. Ja mä oon sellaista 6070 käyttänytkin niinku joinakin muutamina päivinä tuolla tetissä, että se oli kyllä paljon mukavampi, että se oli tässä. Voisiko ottaa tuon auki, että vähän valoa tänne. Aika kirkas päivä kyllä vaikka aamuun näyttää, että on vähän pilvistä. Tossa on just sellainen mutka, mitä mä otin esimerkkinä, että niinku ei välttämättä ole kauhean mukava tolla kääntyä tuolla vilkulla, mutta tästäkin kun laittaa vilkku, niin milloinkohan se irti sanotaan sitten. Ei se sit ottanut itseänsä sammuksiin tosta, no vasta nyt otti, että ihan hyvin se nyt tossa toimii. Kiva kun katsoit tämän videon, eli mulle voi laittaa niitä koneita testattavaksi, jos että jossain vaiheessa niitä nyt on vapaana ja kun jokaisen sähköposti, jos niitä tulee, niin niihin vastaa ja näin. Ei mulla muuta. Mukava kun katsoit. Kommentoi ja tilaa kanavaa ja tykkää mitä kaikkea näitä nyt on ja katsellaan.